Toista miljoonaa kertaa. Mä olen saanut, että voisit jatkaa eteenpäin. Nyt on kulunut yksi päivä. Nyt on kulunut taas yksi päivä. Ja nyt on kulunut jo 3 päivää. Siitä kun viimeksi sanoin, että 12 miljoonaa kertaa. Ja olen saanut, että voisi jatkaa eteenpäin. 12 miljoonaa kertaa. 12 miljoonaa kertaa. 12 miljoonaa kertaa. Yeah.